Mikhail Valhofer. Siitä lähtee yksi kilpailun suurimmista suosikeista, 30-vuotias Valhofer. Maailmanmestarilta puuttuu vielä olympiamitali Salt Lake Cityssä. Yhdistetyssä hän oli mukana, silloin hän laski ulos, mutta sen jälkeen menestystä on tullut. Ja viime kaudellakin hienosti MM-kisoissa hän pääsi mitali kantaa, vaikka maailmanmestaruuden uusiminen ei onnistunutkaan. Nyt taistellaan todenteolla tämänpäiväisistä kärkipaikoista. Ja lujaa tullaan, vaikka oli aika levoton hyppy tuossa ensimmäisessä hypyssä, niin silti on uusi väliaika pohja tehty tuohon 20 menee eilen. Nyt nähdään hyvä näliukuina Waldhofer lisää johtua näissä keskitason keskiradan vaiheen helpoissa koodissa. Ja kyllä hän on tänään kova, että eilen harjoituksissa rupesi jo puolesta väliin rataa vähän löysäilemään ja hankki itselleen tämän hyvän lähtöasetelman. Ja kyllä lyö tästä semmoisen ajan varmaan tauluun, jos nyt virheitä selviää loppuun ja edelleen näyttää hyvältä. Hän on hotellinpitäjä toisessa polvessa Zauenseessa, pienessä itävaltalaiskylässä. Valhoferin omien sanojen mukaan 39 kylän asukasta seuraa tätä tapahtumaa isolta screeniltä ja Valhofer tulee todella kovaa. Itävaltalaisten 6 olympialaista miesten syöksykultaa on saamassa jatkoa, kun Valhofer kiihdyttää maaliviivalle. Tulee vahvasti ja vakuuttavasti loppuun saakka ja ottaa kärkipaikan 60 erolla. Mikhail Valhofer on tehnyt elämänsä laskun olympiakisoista. Tällä kaudella hän sai jo jättipotin voittaessaan Kitzbühelissä Hanenkammin syöksyn ja Fritz Strobel olympiavoittaja väistyy kärkipaikalta. Taas kerran käy niin, että edelliskertainen kultamitalisti joutuu väistymään, ei pystynyt temppuaan uusimaan. Jean-Claude Killy 72 eikä Zurbriggen 92 eikä kukaan muukaan. Näin vain käy, että valta vaihtuu.